Tänään me tehdään raakasuklaata. Tää on semmonen herkku, mitä tulee tehtyä aina silloin tällöin. Ja tää nyt ei oo mitään halvinta. Tähän tarvitaan kaakaovoita. Tämmönen paketti maksaa noin, mitähän se olisi, 9 €. Kilohinta on siellä päälle 20. Sitten tarvitaan kaakaojauhetta, tummaa kaakaojauhetta ja hunajaa. Ja näitä sekoitellaan ja sitten lisätään sinne vähän makuja. Testataan, että mistä tulee hyvää, mikä maku voisi olla hyvää. Mulla on täällä nyt saksanpähkinää, sitten rusinoita. Oho, pitäis mennä nuotio. Sitten on suolapähkinöitä. Ja energiajuoma. Se nyt ei liity mitenkään tähän, mutta tehdään vähän tommosia erimakuisia raakasuklaata tossa ja katsotaan mikä maistuu hyvälle ja sitten keitään siihen päälle vielä kahvit. Ja mehän tarvitaan tässä tämmöstä muottia, mihin se suklaa kaetaan, annetaan sen jähmettyä siinä. Tässä on tämmönen kalaamallinen muotti. Aletaan sulattelemaan tuo kaakaovoi. Me tarvitaan siihen 2 astiaa. Elikkä vesihauteessa sulataan se. Pistään tämä lämpenemään tuohon nuotiolle ja vähän vettä sinne. Annetaan tuo veden lämmetä tuossa ihan kunnolla ja laitetaan tätä kaakaovoita. Tämä on 2 €:n paketti. Laitetaan noin 0,5 pussia. Ja nämä on tosiaan tämmösiä kimpaleita. Tässä on vähän niinku semmonen suklaatuntuma, mutta tästä puuttuu maitojauhe, sokeri ja kaakao, mitä normaalissa suklaassa on lisäksi. Ei tämä ihan niinku suoraa suklaata ole vielä. Voidaan antaa sen tuossa hetken aikaa sulaa. Nyt ei vaan anneta sen pallaa tuohon ollenkaan. Vesi alkaa olla kuumaa, nostan tuonne. Annetaan niitä kunnolla sulaa sinne. Joskään meidän laittaa lisää puuta tuonne, niin saadaan kahvit vielä kohta keitettyä. Välillä vähän sekoitellaan. Tuo vesihaude on siksi hyvä, kun se ei pääse polttamaan sitä. Kaakaovoi on sulanut. Voitais mennä tuonne pöydän ääreen tekemään tää loppuun. Annetaan sen olla siinä, sitten käy vaan kelopu tarveaineet. Eli nyt meillä on täällä kaakaovoi sulatettuna. Sitten laitetaan sinne hunajaa. Olisiko siinä nyt, jos siinä on 100 g kaakaovoita, niin hunajaa saisi olla semmonen 50, ehkä 60 g. Ja purkissa on 500 g, eli laitetaan noin 1/10 tästä. Ja tämäkin on helpompi sulattaa tuonne, kun siinä on vähän lämpöä, että jos tuo ehtii jäähtyä tuo voi, niin sitten lisätään lämpöä, siis annetaan se sulaa käyvään tuolla sulattamassa sitä. Ja tämä saisi nyt sekoitella tänne hyvin ja se menee kyllä sekaisin, jos tää on lämmintä, tämä kaakaovoi, eli jos ei lähde sekoittua, niin sitten pitää käydä lämmittää uudestaan. Voitaisiin lisätä kaakaata sinne vielä ennen kuin sekoitetaan loppuun tuota. Kaakaajauhetta pistää vähän reilummin kuin hunajaa. Ja tässä tulee melko tymäkkää nyt tästä suklaasta, kun täällä on tummaa kaakaajauhetta. Ja näitä voi kaakaajauhetta ja hunajaa vielä lisätä sitten, jos se siltä näyttää. Laitetaan vähän lisää. Sittenhän tää kannattaa maistaa, jos ei ole ihan varma siitä, onko sillä hunajaa tai kaakaajauhetta tarpeeksi. Voisi sanoa, että kaakaajauhetta on kyllä nyt ainakin. Mä en tiedä, pitäisikö täällä antaa lämpöä lisää. Tää on mennyt kylmäksi tää vesi. Mä käytän sitä tuolla nuotiolla vielä. Nyt tää on valmista ja tästä kun maistetaan, tää makeus on hyvä. Se ei ole pelkästään semmonen kaakaanmakuinen, vaan sieltä tulee myös vähän se hunaja. Tää on ihan tämmöstä juoksevaa. Ja seuraavaksi me aletaan laittaa noihin muotteihin vähän noita täytteitä ja kaellaan suklaat päälle ja annetaan sen sitten jäähtyä siitä. Tässä on meillä täytteet, eli siinä on rusina, suolapähkinä, saksanpähkinä. Ja mä oon testannut, hyvä olisi semmonen, laittaisi vähän merisuolaa tuonne. Se maistus ainakin hyvälle, on testannut joskus ja toimii. Pistään tuonne vaikka suolapähkinöitä. No ei noin paljon, ton verran. Sen laitetaan vaikka rusinoita tuonne. Pistää vielä tuohon. Mä ajattelin, että vois laittaa tuonne yhteen
pistetään tähän rusinoita ja pähkinää. Kokkeillaan semmonen tuplaversio. Elikkä laitetaan vähän molempia sinne. Ja vielä rusina. Ja tuonne sitten iso kimpale saksanpähkinää. Tää nyt on varmaan aika sama kuin nuo normipähkinä, mutta tässä ei ole suolaa yhtään. Suolaisuus saattaa tehdä ihan mukavan lisän tänne. Jätetään nämä sitten ilman mittaa. Ennen kuin kaajataan, niin pyyhkästään tämä pohja, ettei sieltä tule vettä. Ja sitten vaan tuohon. Oho. Tähän tämä lähti lapaasesta tämä homma. Tämän takia mä en oo kondiittori, leipurikondiittori. Sillä aikaa kun tämä jähtyy, niin käydään keittää nokipannukahvit. Ja mä tän tehdä niin, että mä nostan vähän lunta tähän pöydälle ja pistän tuo muotti sen päälle, niin se jähtyy vähän nopeampaa vielä. Ja tämä mitä tänne jää, jos mulla olisi leivinpaperia mukana, niin mä kaatasin tän leivinpaperille, että tulisi semmonen suklaalevy siitä. Mutta annetaan se olla täällä. Se lähtee sieltä kyllä irti sitten. Mennään keitteleen kahvit. Täällä on meillä suklaakin jähmettynyt. Tää näyttää jo ihan hyvältä. Vähän sen maistaa, otetaan tommonen väli tuosta lusikalla. Tässä on tosi tumma maku, tosi moni ei varmasti tykkää. Mutta jos tykkää tummasta suklaasta, niin tää on hyvä. Meillä kahvi kiehuu. Laitetaan pöönit sinne. Mulla on tuossa... Itse ei oo pannujauhatusta tämä. Tää on tämmöstä ihan perinteistä. Suoratiin hommelia ja... Paulikin Brasilia. Paras. Ehdottomasti. Oikeita tapoja tehdä nokipannukahvi on varmaan niin monta kuin keittäjiäkin. Mut mä nyt nostin sen tuohon ritilän päälle ja annetaan se hetken aikaa siinä olla. Ja suklaan kanssa menee vielä hetken aikaa. Se on ehkä puoli tuntia ollut nyt. Jääkaapissa se olisi varmaan tullut jo valmiiksi. Ja pakastimessa tietenkin vielä nopeampaa, mutta tässä nyt menee vähän aikaa. Ehditään hyvin kahvit keittää sillä aikaa tässä. Eiköhän se ole valmista nyt. Kaetaan tuolta nokasta tuo. Nokka puhtaaksi. Kyllähän ne pöönit painuu kahvimukissakin pohoja. Äsken keittelin tätä kahvia ja istuin tuossa penkillä, niin tuosta 10 sentin päästä tipahti kuusesta käpy. Melkein osuu päähän. Jos olisi osunut, niin en tiedä mitä sitten olisi tapahtunut. Onneksi kävyt on niin pieniä täälläpä, että siitä ei ole haittaa. Ei kaeta enempää, ettei tule röpösiä tuolta. Mä laitan aina hunajaa kahviin ja nyt kun meillä on tommonen iso muki tossa, niin mä laitan tommosen melkein teelusikallisen. Ei nyt ihan kauheasti, mutta vähän se. Vähän maitoa päälle ja sitten aletaan maistelemaan noita, millä ne maistuu, no meidän suklaa. Eihän tästä nyt oikein muista mitä tässä oli, mutta mun mielestä täällä yläkulmassa oli, että se ei ole mitään. Eikö täällä ole rusinoita? Ei se kyllä oikeastaan maistu yhtään. Se on kyllä tosi tummaa. Tujua suklaata. Ei näitä ihan hirveesti voi syödä. Tää on jotenkin niin tumma tuo maku tossa. Tässä oli pähkinä. Suolapähkinä. Tää oli hyvä. Melkein enemmän saisi olla tätä suolapähkinä. Siinä voisi laittaa ihan kunnolla. Suklaa ja pähkinä nyt sopii muutenkin, mutta... Sitten kun se on tuo suolapähkinä, niin se sopii kyllä hyvin. Tämä satsi, mikä mulla tässä nyt on, niin tää kestää normaalisti viikon. Jos mä nyt yhden saksan pähkinän tosta maista, niin en enempää kyllä syö. Tää on sillain tota... On vähän voimakas tää maku tässä. Maistaa nyt yksi vielä tosta. Kato, ensimmäinen kunnon kala. Kaikki mut on hajonnut tähän mennä. Tässä on rusinaa ja suolapähkinä. Tuo ei kyllä tuo rusina maistu yhtään. Tuo jää ihan tonne... Varjoo. No pähkinä on hyvä. Tää on tää kyllä nätti, kun kevät alkaa ja kesä alkaa. Sitä on ottanut taas
Meinisin sanoa, että koko vuoden odottanut, että kesää tulee, mutta eihän sitä koko puoli vuotta. Marraskuussa kävin vielä heittelee virvelillä tuolla Oulujoellakin ja sitten merellä. Mutta sitten sen jälkeen ei ole tullut kyllä virvelin koskettua. Mutta kiitoksia videon katsomisesta ja palataan asiaan ensi kerralla. Minä jään hörppimään kahvia. Minä laitan tuohon Trangiaan linkin video alle. Tämä ajatus tällä videolla oli se, että jos joskus joku on kiinnostunut vaikka jossakin kalareissulla tai retkellä tekemään vastaavaa, niin se onnistuu Trangiallakin oikein hyvin. Mulla nyt oli avotulella tämä, mutta jos sä laitat nämä kaksi Trangia päällekkäin alempaa vettä ja keität sen Trangialla, sen lämmität sen veden, niin se onnistuu aivan hyvin silläkin tavalla, että ei tarvi avotulta käyttää. Me nyt tehtiin se sitten tuolla tavalla nyt. Palataan asiaan ensi kerralla. Kiitoksia, moi moi!